Tänään Suomi on ollut itsenäisenä valtiona 96 vuotta. 74 vuotta sitten itsenäisyyspäivänä Suomen itsenäisyys ei ollut itsestäänselvä asia. Talvisota oli syttynyt. Suomen kansa joutui puolustamaan itsenäisyyttään asein. Itsenäisyysajan alkuajan haavat olivat vasta umpeutumassa, mutta silti Suomen kansalla oli yhteinen tahto säilyttää Suomi itsenäisenä ja puolustaa sitä. Moni joutui uhraamaan henkensä, terveytensä ja nuoruutensa. Lisäksi yli 400 000 ihmistä joutui jättämään lopullisesti kotinsa ja rakkaan synnyinseutuksen. Nämä uhraukset olivat mittaamattomia niille ihmisille, keitä nämä koskettiin. Mutta koko Suomen kansalle uhraukset takasivat itsenäisen Suomen jatkaa olemassaoloa, hieman erilaisena Suomena, mutta itsenäisenä. Kiitos siitä ja arvostus kuuluu näille sankarivainajille, veteraaneille ja koko sodan ajan kansalle, että Suomi on saanut olla itsenäisenä nämä 96 vuotta. Sodan jälkeen elettiin vielä jonkin aikaa epävarmuuden aikoina, mutta miten tästä eteenpäin? Mutta Suomen kansa oli entistä itse yhtenäisempi ja tämä antoi kaikille voimaa ja uskoa ryhtyä rakentamaan uutta sodan jälkeistä Suomea. Vaikka takana olivat raskaat 5 vuotta ja menetykset olivat suuria, ei jääty niitä suremaan pitkäksi aikaa, vaan alettiin katsoa asioita eteenpäin, tulevaisuuteen. Kotinsa menettäneille tehtiin uusia koteja, rakennettiin tehtaita, kouluja, sairaaloja, raivattiin uusia peltoja, maksettiin sotakorvaukset ja ennen kaikkea pidettiin toisista huolta, oltiin yhteisöllisiä. Kaikkea piti tehdä ja kaikesta tarvikkeistakin oli pula. Mutta kovalla työllä Suomi nousi jaloille. Tänä päivänä Suomi taistelee talousasioiden kanssa. Menot ovat suuremmat kuin tulot. Kuntien taloudellinen tilanne on huono, rahat eivät riitä kaikki. Onko nykysukupolvi valmis luopumaan tasapuolisesti joistain palveluista ja eduista, että kuntien ja valtion talous saadaan terveelle pohjalle? Kyllä meidän on. Nyt meidän on aika pitää tämä maa voimissaan ja pystyssä. Ne uhraukset ja luopumiset, mitä meidän pitää tehdä, ovat kuitenkin pieniä verrattuna siihen, mitä sankarivainajat, veteraanit ja sodan aikainen kansa joutui uhraamaan. Olemme sen velkaa heille. Oikeilla asioilla ja kovalla työllä me saamme Suomen talouden varmasti kuntoon. Veteraaneista ja muista vanhuksista meidän on pidettävä hyvää huolta. Heidän hyvinvoinnista meidän on edelleen huolehdittava. Jokainen nuorikin on saatava ymmärtämään, että kaikki asiat eivät ole itsestäänselvyyksiä, vaan asioiden eteen on jokaisen itse tehtävä työtä ja yritettävä kantaa vastuu itsestään ja läheisistä. Sillä nuorissa on meidän tulevaisuus. 35 vuotta sitten suoritin varusmiespalvelusta Mikkelissä. Muutama päivä ennen itsenäisyyspäivää sain käskyn, että minun ja 3 muun varusmiehen pitää olla Joutsan sankarihaudoilla kunniavartiossa itsenäisyyspäivänä. Tämä käsky oli minulle mieleinen ja arvostan sitä suuresti edelleen tänäkin päivänä. Sodan loputtua, kun isä Iivari pääsi siviiliin, hän oli JR1 veteraani, Valkeasaaren taistelut kokenut ja melkein vuoden nuorempi, eli alta 20, kuin minun omat poikani nyt, jotka ovat tällä hetkellä suorittamassa vuoden mittaista varusmiespalvelusta veteraanien. Puolustusvoimilta pyydettiin, että he olisivat päässeet tänne sankaripuolelle tänään kunniavartiostoon, mutta he osallistuvat tänään puolustusvoimien valtakunnalliseen paraatiin Mikkelissä. Sanotaan, että ei sota yhtä miestä kaipaa, mutta kahta se nyt tänä päivänä kaipasi. Mutta ovat siellä hyvin tärkeässä tapahtumassa sielläkin ja merkittävässä ja saavat kokea sen paraatin siellä. Ei muuta kuin oikein hyvää itsenäisyyspäivää teille kaikille ja rauhaisaa joulua.